Vielä Telekin maalin eteen, loistava tilanne ja Venäjä menee 1-0 johtoon. Sergei Sirokov iskee 1-0. Tämä sai kaikkein kauheimman alun mitä peli voi ikinä saada. Pelattu 2.52 ottelun ensimmäistä erää. Ivan Aho siinä keskellä kosketta maalin edessä. Sebastian Aho! Turnauksen toinen maali ja millä kuviolla! Markov liukuu maalille ja sitten on Laine ja mikä maali! Ai mikä maali! Floridan aurinko iskee sellaisen maalin, että lämpötila on 48 astetta. Patrik Laine työntää sinne Jussi Jokisen lapaan ja Jussi Jokinen tulee sieltä ja lyö kiekon häkkiin Suomi päästä. Sitä katsoo Toivoja pistää maalille ja siellä on ja kuka iskee? Sebastian Aho iskee 3-1. Voi herran pojat mitä tekee pohjoisen poika pohjoisesta.